your attention, please. Now check this out, y'all. I like to move it, baby. I like to turn this club down. Your booty's gone bananas, ass up, face down. I see you chunky, baby. Your trunk is giving me signs. Moikka. Moi. Voisitko mä ostaa sulle yhden drinkin? Joo, yksi Sex on the Beach kyllä kelpaisi. Okei. Yksi Sex on the Beach ja pisse. Kiitos. Missä koulussa muuten on? Oliko se mun juoma muuten missä? Nimetään eri eläimiä. Missä on kaneja. Kaneja. Joo, melkoinen. Put your ass in the air, put your ass up in the air, put your ass in the air, put your ass up in the air. 12 tuntia myöhemmin. Iida, sä et usko tätä. Mä pääsin tiluun! Hei Inka. Kello on kauhean myöhä, eikö pitäis olla jo nukkumassa? Isi, ei mua väsyttää. No niin. Mennääs nyt. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Isi, Niin? voisit sä kertoa iltasedin? No, enköhän minä voi. Kerran kun sä oot jo noin vanha, niin voisin itse asiassa kertoa sinulle omasta nuoruudestani tarinan. Kerran oltiin lukiossa äidinkielen tunnilla ja oli tosiaan semmonen mukava perus chillitunti. Mä luen nyt runon Nocturne. Yössäni soi sävelettä syys, varjon veri lehtiverhon punaa. Aamuttoman unen pilvisyys tuo viestin. Ime sinä vaikka munaa. Miten sä, Aronia, tulkitsisit tätä? Aika vaikee, mutta kun mä en oikein ymmärrä tätä symboliikkaa. Voisin vähän auttaa sua. Esimerkiksi siinä kohtaa, kun se sanoo Ei vittu, kalamassit tule nyt mennään! Vittu ne oppikoot, kun paran yritä teille! Hei, come on! Ihan sama! – 24 tuntia myöhemmin.
Mitä me oikein tehdään Lumon lauantaina? Ja miksi tää näyttää tältä? Miksi täällä on koireita? Miksi mä en muista mitään? Eiköhän tää mennyt pokin piikkiin. Mitä eilen kävi? Siis mä muistan vaan, että me oltiin äikän tunnilla, sit tuli Kelan masti ja me lähdettiin kauppaan. Muistatteko te, kun Matias ryösti se kerjäläisen? Missäköhän Jesse on? Mistä vittu minä? Mulla on mitään vittu väliä. Me vaihtaa tää paino. Otat sä? En mä pysty. Sinä otat. Oudenia. Te sit mulle jättänyt paikkaa. Voisiko joku yrittää mulle? Mikä vittu tää sivumaku on tässä? That's my boss, bitch! Pok! Mitä vittua se oli sun säkeissä? Kyllä tää Gäisi laittaa suoliston toimeen. Mörkö. Mörkö. Kohta on syksy ja halla. Yöt ovat liian kylmiä kaikkialla. Heikka Ylien pölöt, oletteko kuulleet kädystä? On kadonnut dodododod. Just like her, she's so just tell me how you want to get Veeti, mitä kävi? Vedin riveä tossa olivifrindalla päähän. Veeti hakkas mut. Niin hakkasin. on myself. Ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh. Voida tästä vessa. Vittu paskareilla jäi sinne.
Ei toi Essa on muuten tuolla vessassa. Kysyykö joku? Siis mä just sanoin, että ketään ei vittu kiinnosta. Mulla on Denssi huules, mikä on käynyt Pokin kiveksissä. Tervetuloa 8:30 uutisiin. Tänään käsittelemme koronavirusta ja sen vaikutusta maailmaan ja maailman talouteen. Syypäinä on todennäköisesti Mao Zedong, Putin ja George Bush. Koronavirukseen on kuollut noin 100 miljoonaa ihmistä. Sairastunut on noin 7,9 miljardia ihmistä. Miten me voimme estää tämän? No, TikTokien avulla tietenkin. TikTokeista sain kunnian klossata sosiaalisen median kuninkaan Timo Pörhölän kanssa. Hei, voiko laittaa videomatskuu TikTokista? En mä osaa. No niin, siinä se on. Loistavaa. 10/10 ja papukaijamerkki päälle. Suomen vaikutusvaltaisin opinto-ohjaaja Tuomas Raitio on sanonut, ettei kukaan Vantaan tai pääkaupunkiseudun abeista pääse ylioppilaaksi. Hän syyttää sosiaalista mediaa, esimerkiksi Instagramia, TikTokia, Netflixiä, YouTubea ja Spotifyta. Tiedä sitä, mutta illan kevennykseksi pahoja uutisia Korsosta. 6 ihmistä pahoinpiteli ja ryösti kodittoman kerjäläisen. 1 heistä jäi kiinni, mutta loput 5 pakenivat suljettuun rakennukseen. Antakaa rahaa, lapsimeni on nälkä. Hyvät pyssikät! Vähän ollaan tossa. What? Hei! Sinä senkin ryöstö alkossa! Sinut on pidätetty, voit olla vaikka kaikki mitä sanot sinua voidaan käyttää vastaan oikeudessa. Siis mulla on lähetetty pakkia sun autoon. Noniin, lähetään sinne pakuun, Maijaan, nyt mentiin! Siinä oli 8:30 uutiset ja minä olen Liike-Afganistan Pitäisikö se Matias käydä hakee? Give it all you got to fight to the top, so we can know your story. Now you're a man, a man, man, man. Now you're a man, a mounty, mounty, man, a man, man, man. You are now a man, you're a man. Matias on putkassa. Mitä? Ja me oltiin siinä mukana. Nähtiin ihan suoraan uutislähetyksessä. Ja tässä on nyt 2 vaihtoehtoa, että joko haetaan se, tai sitten vaan jätetään se. Mitä me tehdään? No totta kai me lähdetään hakemaan sitä. Mut miten me pelastetaan se? Mä halus toista mustaa silmää. No kyllä me jotain keksitään. Hello? Tu украл моих собак. Sorry, what? Ты украл моих собак. Yeah, sorry, I don't understand. Do you speak English or Finnish? You stole my dogs. Sorry, what? Stole your dogs? Yes, you stole my dogs. I saw a Facebook post, and you're trying to sell them away. I mean, we do have dogs here. Okay, there has to be some kind of misunderstanding. Is there a way we could meet? I could give them back? Do you know a bar near Lumo? We are going to meet there at 6 p.m. Bar near Lumo, 6 p.m. All right, gotcha. Joo, siis nämä koirat vissiin kuuluu venäläiselle mafialle, niin eiköhän palauteta ne. Joo. Mennään. Jees, hyvä. Monet mennään. 6 pitää olla tuolla noin. Onko Samu ja Santtu vielä halaa sitä vessanpönttöä? Eiköhän ne oo, en mä ois yhtään yllättynyt. No joo. Joo, eiköhän ne oo.
the dogs? We do have them, but we can't exactly give them to you right now. We kind of need you to do something for us first. What? I want my 50. Right, you see, our friend has been taken, and we kind of need your help to get him out. He's been delivered in a fucking truck, and we kind of need your help to get him out. We need to know where and when he will be and how we're gonna get him out. So, you stole my dogs. And then you want me to do a favor for you? Well, now that you put it that way, yeah, pretty much. I need to make a phone call. I have made some arrangements. I know where the truck is. And if we want to catch it, we gotta go now. I mean, let's do it then. Yeah. Thank you. Yeah, let's do it. In the secret meeting room. Gentlemen, good you are here. Our operation today, we need to extract a hostage from the cops. The truck is going to come here. It's going to come this road, and we're going to stop it right here. One car will be right here, in the middle of the road. One is going to come behind. And stop right here. We get weapons from our comrade Vladimir. He will give us AK, shotgun, and a few other weapons. We do this operation at 19:30. Da? Da. Who is our target? Our target is Matthias Karlovirt. He was arrested while robbing a very poor man. The car is going to stop right here. We are going to get out of the car. First, Vladimir is going to check out drivers. I go around and I check the back, while our comrades are coming behind and extracting the hostage to the car. We are securing the perimeter. Then we go back to our car and we drive off fast, while the guys behind will check that the car won't go after us. That is the whole operation. Да. Да. За Россию. Operation begins. Natasha, when you see the car coming, you go back and block the way. Да. Okay, let's go. Ei hemmetti, tossa on auto tuolla. En mä halua ajaa tosta. Tää. Поворачивай! Stay in the fucking car, блядь! Stay in the fucking car! Выходим, выходим! Иди! Where are we heading, boss? We are going to trade Matthias for the dogs now. Давай. Pitäisi sitä aseella osoitella. Si.
gentlemen. Tässä on vissiin kaikki teidän koirat. May we have our dogs first? Then you get Matias. Yeah, of course, sure. Can you please take the gun over? Take him, Vladimir. There. Can you take him too? No, okay. Okay, go. Thanks for the cooperation. No problem. And Don't get yourself in trouble again. Yeah, sorry about the dogs once again. It's okay. Goodbye. Goodbye. Mehän oltiin täällä eilen. Niin muuten oltiin. Ei vittu! Arvatko mitä? Mä muistin miksi me herättiin aamulla koulusta. No? Me murtauduttiin sinne. Ihan oikeesti. Ei oo mikään jekku. Me herättiin aamulla koulussa, koska me murtauduttiin sinne. Komissario Koskinen paikallaan! Missä on Matias Kaalavirran rikoskumppani? Ketään! Sori! Hei, pitää kokaa siellä! Paikka pysähtykää kullit! Hei, nyt ihan oikeesti! Meno! Vittu tää luklas, meno! Avassa! Nyt niitä donitseja tuli, nyt se on tää liikkaa. Ei nyt ihan. Hei! Oi! Oi! Nyt on kuule, hei! Se selittää kaiken, miksi me herättiin kouluun. Niinpä. Ihan hyvä. Hei kaikki! Aroni pisti mulle snappia, että se on vissiin mennyt kihloille, kun sillä on sormus sen sormessa. Eikö se olisi aika läppä, että Aron ja Abdi olisi mennyt kihloihin, kun Abdilkin on nykyään sormus sormessa? Ettekö sä muista, kun Oiska Vihkinen? No niin. Abdi, haluatko ottaa Aronien vaimoksesi? Minä. Aronia, haluatko ottaa Abdin vaimoksesi? Tahdon. Ja sitten vaan sormukset kätteen. No ei. Julistan teidät nyt mieheksi ja naiseksi. Hei! Mä olin niin wasted.
on kyllä tullut 3 vuoden jälkeen siihen lopputulokseen, että kyllä Luma on best. Joo, Luma on ihan hyvä, mutta ei sieltä oikein mitään muuta käteen jäänyt kuin pingeksen pelaaminen. Kyllä se on immonen. Kyllä se on noin Paula Halmeen äidinkielen tunnit, ne oli tosi anteliaita. Joku soittaa, hei. Kiitos Johannes fysiikan tunneista. Kiitos. Ootko sä muuten ikin nähnyt, että toi Vehmas ois ikin hymyillyt? Mua kyllä harmittaa, että ton Immonen ei koskaan antanut mulle sen syylitanssia. Vitsi. Linda, mun mielestä kyllä Leenan ja Minnan matikon tunnit oli parhaita. Hyvää yhteishenkeä. Ai siis, mikä Luma? Mä tuun Tilusta. Mitä? Hei, anna sulle! Bloopers, come on! Yeah! Mitä tää on? Jone! Käy! Te sit mulle. Vittu, tää menee ihan vituiksi nyt koko ajan. Laita Käy! Siis mitä teidän piti sanoa? Sano, mä odotin vaan, että joku sanoo! Mä menen mukaan. Siis mitä vittu mä nyt sanotaan? Matias on. Vittu! Käy. Miks mä... No vittu. Arne pisti mulle snap. Ei vittu. Noniin. Etteikö te muista, kun Oiskaan Johkon... Mikä se oli? Oiskaan miss... Kyllä Luma on paras koulu, pakko sanoa. Toi kuulostaa niin tekopyhät. Paula Halmeen äidinkielen tunnit olivat anteliaita. Pitikö tässä kattoo? Pitikö tässä kattoo kameraa? Olisit ollut vaan turpa kiinni. Ja yhtä äkkiä kuulen tuttua lähtitä. Hui, sä oot target. Tuleeks videosta hyvä? Niin, se lähdää sitten. Joo, no tää nyt ei tää nyt ehkä niinku ihan mikään niinku paras on niinku, mut siis kyllä sä yritit. Fuck it! Ei tehdä mitään elokuvaa, ei juonta, paskatarina, I don't care. Ai sä vittu.